Tomralta Tero, terve. Seuraavaksi käydään T63-automaatin puhdistusvinkkejä ja tarvikkeita, joita tarvitsette tämän laitteen päivittäiseen pesemiseen. Ensinnäkin on sanko ja siihen kuumaa vettä. Ja kuuma vesi on teidän paras kaveri. Se auttaa teitä pesemiseen kaikista eniten. Puhdas rätti ja pesuhanskat. Aineet, joita me käytetään näissä pesuissa, niin on tässä meillä on L51, joka on meidän pesuaine, kun vedellä pestään. Ja sitten meillä on L52 pesuaine, jota käytetään kaikkien lasipintojen, heijastimien ja sensorien pesemiseen. Jos haluatte vielä pikkasen helpottaa elämää, niin hankkikaa tämmönen ruiskupullo, sillä te pääsette paljon helpommin pistämään sen veden niihin paikkoihin, mihin se pitääkin laittaa. Siinä vaiheessa, kun lähdetään pesemään näitä lasipintoja, niin siinä vaiheessa puhdasta paperia. Ensin laitatte puhdistusainetta siihen paperiin ja sen jälkeen kuivaatte kuivalla paperille, että saadaan ne kaikki hunnut pois sieltä. Vähän niin kuin ikkunoita pesisitte, niin hyvä. Seuraavaksi lähdetään sitten käymään läpi näitä vinkkejä konkreettisesti koneen kanssa. Valitse päävalikosta pesuohjelma numerolla 1 tai komennolla 100. Liikun nuolella eteenpäin pesuohjelmassa. Kastele rätti reilusti märäksi kuumassa pesuvedessä. Purista kuuma vesi hihnoille ja rullille. Tai suihkuta kuumaa pesuvettä kiskoille ja rullille. Kuivaa sivun peilit roiskeista. Pese lasipinnat puhtaalla paperilla ja L52 pesuaineella. Pyyhi pitkillä, suorilla vedoilla kevyesti. Muista kuivata puhtaalla paperilla pesuainejäämät ja huntu pois lasipinnoista. Putsaa säiliön alaovessa olevat heijastimet puhtaalla paperilla, jossa on lasinpesuainetta. Muista kuivata heijastimet hyvin. Tarkista, että säiliön takaseinällä olevien kennojen edessä ei ole roskia ja putsaa ne pois tarvittaessa. Myös jos kennot ovat likaiset, puhdista ne kuumalla vedellä tai lasinpesuaineella. Saadaksesi puristimen ulos, paina napakasti vihreää kahvaa alaspäin. Vedä puristin ulos ja poista tukokset. Työnnä puristin takaisin, kuulet äänen kun kahva lukittuu. Suorita laittelijan, kuljettimen, hihnan ja rullien putsaus kuumalla pesuvedellä. Muista käyttää pesuohjelmaa ja noudattaa sen antamia ohjeita. Puhdas laitteisto pitää niin asiakkaan kuin työtoverisi tyytyväisenä. Kiitos kun puhdistit.